Tuleeko teille tänne kahvinkeiti? Meillä on se uusi käyttämätön mokkamasteri niin. Paketissa. Niinhän se on. Mitä sä ei tuu. Kukaan ei juo kahvi. Kun mä mietin, että eikö sen voi... Siis sä vaan mietit, että annetaan Laurin kahvinkeiti hyvän tekemään. No sä et juo kahvia. Minä voin opetella joulukaan. No me ostetaan se kahvinkeiti, se maksaa 50. Multa saa 100 sella.